Enemmästari TV:ssä ollaan tänään liikenteessä Quicksilver 755 Weekendillä, mikä on mallivuoden 2016 uutuuksia. Tulee tämmöiseen 7-8 metristen perheveneiden luokkaan Quicksilverin tyyliin. Hinta on melko aggressiivinen, eli kuluttajaystävällinen. Silti tässä veneessä tapahtuu tosi paljon, että ruvetaan tutustumaan käymään venettä läpi. Aloitetaan ensimmäisestä isosta valinnasta, eli tämä 755 Weekend on saatavilla sekä sisäperämoottoriversiona että perämoottoriversiona. Meillä on ajossa tänään 200 hevosvoimaisella Mercury Veradolla varustettu perämoottoriversio. Sisäperäversiossa konehuone on tietysti avotilan turkin alla. Sieltä valikoimasta löytyy bensakoneiden lisäksi myös dieselvaihtoehto. Varsinkin tässä perämoottorimallissa niin hyvä lisävaruste optiolistalta on nämä jatketut uimatasot. Eli niiden takareuna on lähestulkoon tuolla koneen takareunan tasolla. Eli jos on peräparkkitilanteessa, niin näille uimatasolle on hyvä astua ja siitä pääsee sitten eteenpäin avotilan puolelle. Sitten kun on päässyt tähän avotilan puolelle, niin huomataan, että yllättävän hyvän kokoinen avotila sekä leveyttä että pituutta on varsin mukavasti. Tämä on kalustettu tämmöisellä kulmasohvalla, mihin mahtuu hyvin 4-5 henkeä istumaan, mutta sitten tämä on vaan se lähtökohta. Tätä pystyy avotilaa muokkaamaan aika monipuolisesti. Nyt ruvetaan hommiin. Eli sitten kun aloitetaan tähän avotilan modaushommaan, niin ensimmäinen asia on saada sohvan välikappale irti, tuon laitasahvan välikappale irti. Ja sen jälkeen meillä on täällä salvat. Sen jälkeen peräsohva on liikuteltavissa. Siinä on keskiasento. Siinä on etumainen asento. Ja sohva haluaa pitää tuossa keskiasennossa, eli kutakuinkin tossa. Niin sitä varten on sitten tuohon sohvan jatkeeseen pienempi kappale, minkä pystyy laittamaan sohvan täydennykseksi avotilaan. Saa ison pöydän ja pöydänjalat paikalleen. Sitten pöytälle perään. Noin. Siinä on sitten tila istua pöydän ääressä ruokailla, nauttii eväitä. Seuraava vaihtoehto on sitten tehdä tästä aurinkotaso. Eli otetaan pöytälevy hetkeksi pois. Pöydän jalat pois. Sohvasta lähtee välipala irti. Sitten otetaan sohvan liukumekanismin lukot auki. Tuodaan sohva tuohon keskiasentoon. Sitten vaihdetaan pikkasen pienempi välilevy paikalle. Noin. Sillekin löytyy tietysti oma patjansa. Ja sen jälkeen me voidaan avata tuolta pöydän alta sille aurinkotason jalat. Ja nostaa sitten. Pöytälevy paikalleen, milloin se alkaa täydentää sohvaa aurinkotasoksi. Sille löytyy sitten luonnollisesti oma patjansa. Ja näin meillä on sitten aurinkotasoka valmiina. Sitä voidaan sitten puolestaan vielä jatkaa kippaamalla tää selkänoja alas. Siinä on muutama lukituskohta tuossa selkänojassa. Ja lopulta ihan tänne ala-asentoon. Sitten onkin jo melko se reilu aurinkotaso nautittavana. Kansilla liikkumisen kannalta tämä 755 on kohtuullisen perinteinen vene. Toki sillä varauksella, että tämä Styrpurin sivukansi on aavistuksen leveämpi kuin tuo Paapurin vastaava, mutta molemmat on laitojen tasalla, eli hyvin tavallaan niin kuin perinteiset sivukulkukannet. Se mikä on hyvää, niin tosi hyvä karhennus kauttaaltaan kaikkien laitojen päällä. Pieni yksityiskohta, askelmavalot, kaiteita, kahvoja sopivilla kohdilla, eli tänne keulaan pääsee tallustaa ihan sujuvasti. Jos ei toi taka-avotilan aurinkotasojumppa vielä riittänyt, niin patjat saa tänne keulakannellekin.
näihin liittyy yksi ihan asiallinen yksityiskohta, eli ei ole ihan simppeli ratkaisu. Sopiva pala taittuu tuosta patjasta, että pääsee sitten kansiluukulle käyttöön. Että monestihan tämmöisissä patjoissa niin kansiluukku jää sitten sinne patjan alle, mutta tässä on ratkaistu ihan tämmöisellä yksinkertaisella hyvällä toteutuksella. Toinen huomio on arvoinen vaikka tämmöisestä niin kuin suhteellisen edullisesta veneestä puheen, niin iso ankkuriboksi, kaasujousen kanssa luukku pysyy itsekseen auki sillä aikaa, kun tuot syvältä kaivelee köysiä tai fendereita esiin. Ihan hyvä yksityiskohta tämäkin. Noiden varsin toimivien ulkotilojen vastapainoksi, niin täällä sisätiloissakin riittää tavaraa ja tilaa varsin mukavasti. Tämä ohjaushytin layoutti on varsin perinteinen, eli sisäohjaamo tuossa Styrpurin laidalla. Sen jatkeena ihan asi tähän koko luokkaan varsin asiallisen kokoinen pentterimoduuli, missä on paikka jääkaapille, kaasuliesi, vesipiste, pesuallas, 4 kaappia. Täällä paapurin puolella perinteinen dinetti, 2 pikkusohvaa pöytä välissä. Pöydän saa irrotettua, laskettua tähän sohvien väliin. Siihen löytyy sitten täytepatja päälle, eli tähän saa niin kuin lasten vuoteen tai lapsen vuoteen esimerkiksi sitten yöksi tehtyä. Isot ikkunat, molemmissa sivuikkunoissa avattavat ruudut, ihan valosa ja avara, joskin aika muovinen tunnelma täällä sisällä, mutta huomattavasti menty sisustuksenkin osalta Quicksilverin viime vuosina eteenpäin, mikä näkyy varsinkin noissa laatikoistossa esimerkiksi. Yksi iso asia, millä tänne sisätiloihin on saatu kohtu näinkin hyvät tilat aikaiseksi, on tämä keulahytin tai keulavuoteen oikeastaan. Keulavuoteen asemointu. Runko on leveä keulasta asti, niin tämä vuode on voitu sijoittaa tähän melkein poikittain. Eli tässä on yksi täysi kokoiselle äijällekin riittävä vuodepaikka poikittain tässä. Yksi vähän lyhyempi paikka sitten tuossa keulan puolella. Tämä ei ole vielä varsinainen juju, vaan tämän tuplavuoteen lisäksi niin tuosta dinetin alta löytyy vielä erillinen pistobunkka, mihin mahtuu lapsi tai kaksi. Sitten on vielä saatu mahdotettu mukaan erillinen ovellinen ja laipi, jolla muista tiloista erotettu vessa, mikä aina tässä koko luokassa on vielä melko harvinaista herkkua. Ainoa, mikä tuolta vessasta on jätetty pois tilan käytön takia, niin on pesuallasta siellä ei ole, mutta sehän löytyy tuosta pentteristä ihan vierestä.